YouTube, tänään mä teen Prepare for Halloween pienen videon, jossa mä vähän niinku näytän, että mitä kannattaa ostaa, mitä ei kannata ostaa. Tai siis mä nyt näytän ensimmäisen jutun, elikkä nähdään kohta. Moi! No niin, me ollaan back ja nyt me ostetaan angelit ja tää on easy profit. Nähdään kohta. Joo, elikkä moi taas ja mä ostin nää odota. Angel Wings, koska Halloweenina nää on jotain 70 VL, 70 VL ja nyt ne on 55-60, että se on kuules easy profit. Ja tässä mun kaveri CGSP Helki on ostanut Whispers niinku valmistautuu Halloweeniin, joka on tässä kuussa. Että suosittelen teitäkin nyt tänään tai joskus ostaa noin angelsiivet 55 VL, koska ne on Halloweenina 70 VL. Joten kiitos kun katsoit tän videon ja me nähdään sitten ensi videossa. Moi!